Hei kaikki! Mä aion tänään trimmata mun oman koiran Nasun ja tää video kertoo tästä prosessista. Ota kaikki välineet valmiiksi trimmauspaikalle, niin ei tarvitse juosta ees taas. Mulla on tässä erilaisia kampoja, trimmausveitsi eli veitsikampa, pohjavillahara eli Coat King, pienempi trimmeri tassun pohjien trimmaamiseen, jota en sit kuitenkaan käytä, ja kynsisakset. Mä kerään karvat tollaiseen vanhaan jäätelökippoon, niin on helpompi pitää taukoja välillä, kun ei ole joka paikka karvoissa. Tää ensimmäinen työkalu on Coat King tai virallisemmin pohjavillahara ja otan sillä koko koiran läpi. Tässä näkyy nyt vain osa prosessista, kun tää video oli alun perin puoli tuntia pitkä, vaikka oli 4-kertaisella nopeutuksella. Tää on mun ensimmäinen trimmausvideo, joten ei ole kovin häävi. Seuraavasta tulee sitten jo parempi. Halusin kuitenkin näyttää tätä prosessia ihan siksi, että jos joku miettii, voisiko itse trimmata omaa koiraansa. Mä kuulisin myös tosi mielelläni teidän kommentteja tästä videosta, erityisesti jos tää on vaikka liian levoton, etkä pystynyt katsomaan, tai ihan kaikkia muutakin vinkkejä. Tässä tarkoituksena on tehdä tällainen mukavuustrimmi, eli ei todellakaan mitään näyttelyversiota, jossa koiralla on maahan asti mahakarvat ja pitkät jalkakarvatkin. Nasu on kotikoira ja saa läträtä ulkona niin kuin haluaa ja kaivaa puistossa mielensä mukaan. Ei ole siis väliä ulkonäöllä niin paljon. Siksi mä vedän nuo jalkakarvatkin aika lyhyeksi, vaikka näyttää pieneltä porsalta tämmöisellä trimmillä. Tää on kevään ensimmäinen trimmi. Oon talven aikana ottanut aina muutaman viikon välein jonkin verran, mutta nyt ensimmäistä kertaa otan vähän enemmän kerralla. Tarkoitus on ottaa paljon volyymiä pois, mutta ei liikaa, koska on kuitenkin vasta huhtikuun alku ja lämpötilat on vielä nollassa. Huhtikuun loppupuolella on tarkoitus tehdä sitten toinen trimmi, jossa otan vähän nätimmäksi vielä tätä kynittyä luukkia. Nasua on nypitty mun tietääkseni aina ja sen karvan laatu on todella karkeata, hyvin likaa hylkivää ja värinsä pitävää. Mä yritän tässä kohtaa demonstroida, että ei pahemmin kiharru. Ikänsä takia Nasulla on jo näitä vestien vuosirenkaita, eli tällaista ylimääräistä ihoa selässä ja pepun päällä. Niiden kanssa saa olla aika varovainen, ettei nypi kaljuksi asti, eli kannattaa vetää toisella kädellä suoraksi turkkia samalla. Eli tämä ensimmäinen työkalu Coat King, niitä saa myös torista käytettynä, itsekin löysin. En osaa sanoa tästä koosta mitään tai yhtään mitään muuta, taitaa olla joku aika perusväline. Myydään nimellä siis pohjavillahara. Olen kuullut jostain, että vestietä ei saisi pestä ennen eikä jälkeen trimmin, koska etukäteen pesu pehmentää karvaa eikä ole sitten niin helppo nyppiä. Ja sitten nyppiminen jättää jälkeensä avoimia karvatuppeja, eikä sen takia saisi pestä, että ei tulehdu. En sitten tiedä näistä varmaksi, mikä on totuus, mutta joka tapauksessa mä pesen koiran sitten vasta joskus toiste. Pahoittelut tosiaan, että tämä kuva heiluu aina välillä tosi paljon. Mä oon yrittänyt niitä editoida pois. Mutta nopeutettuna kaikki nämä GoPron päänliikkeet tulee kuvaan tärinänä. Mä istun tässä alkuun kylppärin lattialla, mikä ei ole kaikkein ergonomisin asento. Kuitenkin koira on helpompi nyppiä, kun se makaa kyljellään maassa. Toki saman voi tehdä seisten pöydän vieressä. Normaalisti en käytä nyppimiseen 4 tuntia niin kuin tässä yhteensä taukoineen, vaan 20 minuuttia muutaman viikon välein riittää. Siksi sillä ergonomiallakaan ei ole mulle ollut niin kauheasti väliä. Jos on selkäongelmia, niin kannattaa miettiä tätä tarkemmin. Pidettiin siis useita taukoja tässä ihan koirankin takia, sillä tulee kuuma meidän kylppärissä nopeasti, kun on lattialämmitys. Ja muutenkin on hyvä päästää sitä välillä jalottelemaan, juomaan ja pissalle. Muutenkin mä trimmaan omaa koiraani tosi paljon koiran ehdoilla. Siksi tässä mennään vähän ees taas ja otan välillä jostain ja sitten taas palaan edelliseen. Kun Nasulla on paikkoja, josta se ei tykkää pahemmin, että nypitään ja sitten taas se rakastaa naaman trimmaamista. Sillä se sitä naamaansa mulle tarjoaa harvoisen väliin.
Jostain joskus kuulin ohjeen, että jos veitsessä on yhtä paljon karvaa ennen ja jälkeen veitsen, niin silloin teet oikein sen nyppimisen. Eli ei pidä katkoa karvoja veitsellä, vaan nyppäistä ne irti ne, mitkä helposti lähtee muutenkin. Ja pidä ranne suorana koko ajan, jotta käsi ei kipeydy. Ja peukalulla karvat vaan veitsen väliin ja sitten semmoinen nyppäsy. Voit aloittaa hitaammin ja vähemmällä määrällä karvaa alkuun. Muista nyppiä vaan karvan kasvusuuntaan. Pidä toisella kädellä aika läheltä kiinni vähän ylempää, eli vastaan nyppimistä, niin on helpompi. Ja trimmausveitsi sitten taas ei ole Marsin Code King-merkkinen, vaan tämä mikä mulla on käytössä on tämmönen Ideal Dog ja sitten tässä on numero B1303. Ilmeisesti tää on jotenkin tiheämpi piikkinen. En tiedä mistä näitä sais, en helposti löytänyt nyt netistä, että Saksassa oli lähin. Nasulla on leuan alla usein tuommoista rusehtavaa karvaa tollasena kapeina tuppoina ja mä leikkaan ne yleensä pois, niin on siistimmän näköinen. Mä oon oppinut ihan täysin itse tekemällä. Yritin katsoa YouTubesta jotain opetusvideoita, mutta niitä on ollut aika vähän. Ja sitten oon oppinut sen, että kannattaa ennemmin ottaa vähän monta kertaa kuin kerralla liikaa ja sitten välillä katsoa sitä tulosta päästämällä koira liikkumaan vaikka takapihalle, niin näkee paremmin eri kulmista ja kauempaa miltä näyttää. Nasu on 11-vuotias leikkaamaton uros. Ei ole ollut tarvetta leikata, kun ei rähjää eikä jää haikailemaan narttujen perään. On kaikin puolin aivan mielettömän hyvä luontoinen vesseli. Varmaan tässä videostakin näkee, että ei pahemmin ressaa. Tämä trimmikone on Moser-merkkinen, ostin käytettynä torista. Jossain kohtaa niitä kattelin erilaisia ja tätä oli kehuttu eniten. En tiedä sitten mikä on nykytilanne. Laittakaa kommenttiin, jos teillä on tietoa paremmin.
Ja mä nypin tätä nasun peräpeiliä nostamalla sen takajalat mun polvien päälle. Se on tähänkin tottunut, mutta ei pidä siitä mitenkään erityisesti. Ja valitettavasti kamera ei ollut tässä kohtaa tarpeeksi alaviistoon. Ei. Hyvä. Nasu. Ei kun pylly pitää katsoa. Ja. Ja tuolla. No hyvä. Ei. Ei. Okei, pidetään tauko. Leikkaan kynnet mahdollisimman lyhyiksi ottamalla ensin selkeän ylimäärän ja sitten pieniä siivoja niin paljon kuin pystyy. Onneksi Nasulla on vestien tapaa valkoiset kynnet, niin näkee missä verisuoni menee.
Kiitos. Kiitos Nas. Hyvää.